vaikea erotella sitä kokonaisuutta. Niin kuin, että mä koen, että jos mulla ei olisi ollut mitään tätä, mitä meillä on, tämä perheyhteisö ja Anniina, niin kyllä mä olisin niin kuin kokenut, että mä olisin joutunut tuhoon, koska kyllä se on varmasti niin kuin, sille mulla ainoa lapsisyndroomalle tehnyt tosi hyvää.